tervetuloa tänne Tiinan Mitä tänään syötäisiin juhannusosioon. Tuolla on rätisiä ja viinirypäleitä ja nyt sinne leikataan lisää. Ja siis näitä viinirypäleitä kuulkaa tästä vaan tällä lailla pilkotaan ja nakellaan tuonne sitten tuonne salaan. Eli meillä on täällä nyt seassa on noita viinirypäleitä ja sitten on tätä raastettua retisiä. Ja sitten meillä on tuossa turkkilaista. Otetaan valkosipulia, laitetaan tänne puristimeen ja katsotaan, että onnistuuko. Tsim! Onnistuu. Ja seuraavaksi otetaan tää jogurtti ja laitetaan tänne viinirypäleitten ja retisin sekaan. Täytyy erotella meidät maisteriksi. Otetaan vähän viiniä, mutta sitten mä laitan sippulia ja suolaa. Maistaa. So good. Sitten Ei kahdenkin.